Terve Saku. Mitenkäs se valmentaja, kun tuo vanhuus painaa koko ajan kun lisää? Onko siihen olemassa mitään käytännön ohjeita? On. Siihen on ihan reilut ohjeet, että vauhtia lisää. Kiitos Ei siihen paljon muuta vaihtoehtoa ole. Joo. Ajattelen tätäkin ikkeä, mitä mulla nyt on, niin jos minä en liikkuisi enkä olisi urheilu, niin en minä olisi tässä. Minä veikkoon, että minä olisin jossakin hoitolaitoksissa ja korkeintaan sen verran liikkuisin, että ikkuna ettei alussa osu silloin kahtamaan, kun ulkona ihmiset liikkuu. Minä olen sanonut jossakin vaiheessa, että loppuuhan se joskus. Mutta ei se lopu sillä viisi, että meidän pitää lopettaa. Vaan se joskus loppuu väkisin. Osa meistä on aika likellä. Meitä on 3 kaveria, jotka ollaan yli 80-vuotiaita. Ja sitten se meidän nuorisoporukka on 70-vuotiaita suurin piirtein. Niin vaikka meillä ne kilpailut on ja vaikka me kovasti tehdään sarjoja ja aina mietitään, että mitä uutta liikettä voisi tehdä ja kaikkea tämmöistä, koska se on meillä niin kuin semmoinen yhteinen haave ja yhteinen tavoite, että me kannustetaan toinen toisiamme ja sitten kun toinen epäonnistuu oikein rumasti, niin sitten nauretaan porukalla ja siellä on meillä semmoinen hyvän olon tunne koko ajan, että hieno porukka antaa paljon elämään ja on kasvattanut meitä, vaikka ikä on tämmöinen, mutta hienoja ihmisiä ja jutellaan ja puhutaan samasta asiasta. Hyvä harrastus, en jätä, eikä meistä jätä kukaan. Ennen kuin sitten, kun se loppuu yksinä, mutta siellähän oli se 90 sarja viimeisiä, johon me tavoitettu. Tämä on meillä kymmenkunta vuotta melkein aikaa vielä. Mitenkä Antti Holokapi? Kun se ei näin nouse, mutta minä teinkin näin heilauttamalla. Oletko muuten Sakari käynyt yleisurheilun kilpailussa? Onhan niitä maailmanmestaruuskisoja lähti. Mutta nyt näissä Suomen mestaruus. Ei, kun samaan aikaisesti kun oli Suomen mestaruuskisat siellä, meillä oli rakennusmestaruuskisat, oli Turussa. Joo, just. Minä olisin voittanut pituushypyn Suomen mestaruuden sillä tuloksella, minkä siellä. Niin, joo, just. Kun ei tämä ole tämä maallinen kunnia niin tärkeitä meille. Kunhan suohan tällä olla kavereihin. Niin. Sen parempaa kaveriporukkoa ei joku tämä.
nämä on niin sanottuja normaaleja miehiä. Paitsi, että ne voimistelee, niin siitä ne poikkeaa kyllä tuosta. Ei se auta kun lähtee. Niin, harjoitusta vaan. Mulla on olkapäävamma, niin en ole puoleen vuoteen oikein kieppiä. Niin, että saako sitä? No. Katsopas siitä. Oli pakko saada, kun kuvata. Hienoa. No ei. Ei ole kunto hävinä meille. Joo, ei mennyt puhtaasti, kun oli näin pitkä väli. Mutta Jos joskus tuntuu, että liike ei mene puhtaaksi ja nuoma rupeaa kurttumaan enemmän, niin silloin kaverit yrittää hartioihin sanoa, että muistapas minkä ikäinen sinua on. sulla on 81. Ja sulla on 83. Joo. Ai niin, me pitäisi muistaa jopa minkä ikäisiä me ollaan. Itse ei muista, niin kaveri muistu. Me ei olla vielä niin sanottuja vanhoja ihmisiä. Ylempi keski-ikä. Joo. Sitten erikseen on vanhat ihmiset. Silloin kun täytti 30, niin ajattelin, että nyt sitä on jo vanha. Mutta nyt 80-vuotiaana, niin eihän tämä nyt vielä ole. Himyinen. Ja Mitä se nyt? Hyviä. No niin. 10 vuotta vielä, kun reinoo joka päivä 2 tuntia, niin sitten jo jää pystyyn. Sokko lähtee jo kotivalmentaja. Mitä? Sokko lähtee jo kotiin. Ei lähetä ennen kuin tulee valomerkki. Siinä sanotaan. No, just. Mitäs lajia sinä pituushyppyä sitten? Pituushyppyhä mulla on se minun paras laji, pikajuoksu ja ei ole niitä hitaita geenejä muuta kuin aivoissa, eli niillä ei pitkä se Löytyykö Suomessa toista, jolla on niin monipuolinen tuo liikunta, kun on tuo juoksu ja pituushyppy ja sitten voimistelu? Niin se on Muistatko Antti, että tämä koko ajan tämä ääni tulee tuohon nauhalle, että herkihän nyt vähän Muistat sitten kehua minua joskus. Niin Joo, minä voitan että kyllä tässä on aina oma lehmä ojassa. Kyllä. Kohta ruvetaan vähän punnertelemaan. 7 pitää hävitä pois. Eli seuraava on se reki, leuannnostoreki. Silloin kun se mukavimmalta tuntuu, niin silloin se pitää lopettaa. No niin, ei tehdä rekkiä. Ja 10. 10. En jaksa. Lätty. Kyllä sitä nyt ollaan pollavaa poika. Siihen vaan. Sä kuitenkin minun eistä. Ja minuutti. Vai mitä? tykkää tekemässä omasta puolesta se 10. Niin. Kyllä se 10 niin vetto oli aika tiukinen ottaa. Minä en sua. Tässä syvä vähän puuroa enemmän. Puurot. No niin. Niin julta ja lähe. Vai että mukamas 9 vuotta. Jos olisi vähän enemmän puuroa, ja ottaisiko se vaan toisaalta painokaa, mutta jos se on vähemmän puuroa, niin sitten minä en jaksanut. Niin. Valmentajalla on hirveä vastuu meidän. Ehdottomasti ja käytöksestä ja joka paikassa. Joka äitistä. Ajatelkaahan pojat tätä voimistelua. Niin, että Mitä joutavia elämässä kahtelee. joo, luukut kiinni ja valot sammuksi. Nyt ollaan miilto. Oi vittiä. Arkele on se kuule. Nyt sitä tietää vasta miten vanha sitä on sitten tämmönen seutu. Tuolla näkyy tuo viimeinen talo ja siinä näkyy tuommoinen pikkuinen polun pohja. Siitä me tultiin. Tässä oli meillä harjoituspaikka.
muistan ihan selkeästi, kun mennään tuohon alapuolelle. Tässä meillä oli työmaakoppi, jossa oli meidän vaatteita, mitä me tarvittiin. Ja tuolla alueella oli sitten semmoinen permantoalue, joka oli niin kuin tasattu ja laitettu sillä viisiin, ja siinä oli vaan hiekka. Tuota puuta hyväksi käyttää, ja siinä oli sitten toisella puolella rakennettiin semmoinen puutoloppa, johon pantiin sitten renkaat ja renkaiden alle puruva. Tuossa on pikkusen tuonne päin ja tuommoinen monttu. Niin siinä oli rekki, eli rekki oli näin tuonne päin. Voimistelin tässä asennossa. Tämmöinen, ei voi kuvitella, että no, onhan tässä nyt jo muutama vuosikymmen väleillä. Tästä se alkoi. Olisinko ollut semmoinen 12-11-vuotias, kun Mölynmäellä asuttiin tuossa puutalo ja kaikki Mölynmäen pojat sama-ikäiset ja vähän vanhemmat ja nuoremmat, niin ne pelasivat jalkapalloa. Että jalkapallo oli semmoinen yleinen laji, mitä harrastettiin. Ja sitten meillä muutamia kaveria, jotka todettiin, että ei tämä on liian köykä laji meille, että pitäisi vähän vaikeampaa keksiä. No sitten me kuultiin, että tässä on semmoinen voimistelupaikka, että siellä jätkät tekee hurjia temppuja. Ja sitten kerran lähdettiin vaan katsomaan, että mitä ne tekee. Ja eihän siinä mitään. Todettiin, että jumalista, nämähän on kovia jätkiä, että ei muuta kuin niitä matkimaan. Ja sitten kysyttiin, että onko mahdollista tulla voimistelemaan. Ja niinhän me saatiin sitten tulla siihen. Ja innostuttiin niin paljon, kun tässä oli tämmöinen alue, joka oli ihan vapaasti käytettävissä ympäri vuorokauden, niin me sitten kovasti harjoiteltiin myöskin muuna aikana kuin sinä aikana, milloin oli ohjaus. Ja siitä se kipinä syttyi. Tällä tiellä ollaan edelleen. Ei ole huono laji telinen voimistelu. Jos tähänkin ikään asti pitää miehen kunnossa, niin ei voi kuin kehua. Seuraava harjoituspaikka oli meillä aina talvella sitten tuo Väinläniemen hovi. No, tällä paikalla. Varmaan on kuule hovi sisään. Väinläniemen hovilla oli hirmu hyvä tilanne siihen aikaan, kun siellä oli kaikki tämmöiset sisälajit. Eli siellä oli painijat, voimistelijat, sitten siellä oli nyrkkeilijät, telinen voimistelijat ja siellä oli sitten naissakin telinen voimistelijat. Hyvä harjoituspaikka, sen aikainen Kuopion halli. Ihan tuommoinen, tuossa on se rakennus. Semmoinen oli Lotta 1882. Ikävä kyllä, yhtenä päivänä syttyi palaamaan ja mullekin tuli tieto sitten siitä aika lyhyellä ajalla ja Unto tuli sitten minut hakemaan ja sitten me mentiin Väinläniemen hoville. Siellä oli täysi tulipalo valloillaan palokunta paikalla ja yrittivät sitä sammuttaa, mutta sitten tuli semmoinen tilanne palopäällikön osalta, että ei sitä voi enää pelastaa. Ja se palo sitten ihan perusteellisesti, eli voimistelutelineetkin palo kaikki. Ja kaupunginhallitus teki pikapäätöksen, että antaa hovin palaa. Muutama vuosi ennen kuin sitten päästiin koulun salille reenomaan ja saatiin uudet telineet, mutta siinä ei mennä kaikki sillä viisi, että mullakin oli semmoinen hyvä into harjoitella ja paljon harjoiteltiin siihen asti ja oli tarkoitus vähän ehkä pyrkiä pitemmällekin voimistelussa, mutta se katkesi siihen tulipalloon ja harmitti valtavasti ja
Sitten yritettiin päästä jonnekin harjoittelemaan, ei päästä minnekään ja Mikkeli oli sitten seuraava paikka, minne olisi mahdollisuus ollut, mutta minunkin olisi pitänyt sitten sinne muuttaa. Ja työ ja kaikki oli siihen aikaan vielä sellainen, että ei voinut. Ja voisin vain olla joskus vähän parempikin voimistelija, mutta en ole nyt parempi valmentaja kuin sen aikuinen voimistelija. Nyt. Nyt. No niin, lähdetäänpä laittamaan nojapuut, renkaat ja rekki. Eka teline. Otettaisiko hevosella vähän? Sitten mennään nojaan. Ja sitten tehdään renka. Sitten ruvetaan päiväunille. Niin. Mulla käy olkapäähin, mutta ei nytkään. Ei pahasti. Ei. Pesonen sanoi, että rispaatunne on ihan paskana, mutta ei se mitään kun kiinni on kerta tuolla yllä. Sanoi, että telinen voimistelijalla yhdelläkään ei ole olkapäät kunnossa. No ei sitä voi ihan niin sanoa, että 83 Kaksi. Vielähän tuolla näkyy jonkun verran kestä. Niin tuo sanoi tuo Pekonen äsken, että minä olen just 62, että perkele, mulla on vielä 20 vuotta vaan aikoo reinat. Pakkohan se on joskus ikänsä sanoa, mutta rupesi vähän huvittamaan itse, kun en ole tajunnut vielä, että mikä se on se vanhuus. Jos ihan reilusti sanotaan, niin 82 minäkin olen, niin en minä tiedä, että vähän niin kuin karsastaa, kun joku sanoi, että tuo vanhus. Kaikkein paras oli tässä pari viikkoa aikoina, kun meillä on päivällä harjoitukset sinne sitten Turvoon tähän meidän senioriharjoituksiin näitä koululaisia. Niin siellä sitten yksi semmoinen tyttöluokka tuli ja kysyi, että suako he tulla tekemään. En ole suvatta tulla ja myöhän neuvotaankin niitä. Yrittivät tehdä puoli volttia ja sitten yksi niistä kävi mulle sanomassa, että saatko sinä puoli volttia? Minä että suan minä. Voitko sinä meille näyttää? No, että voihan minä näyttää. Ja se suuren iäneen sanoi, että hei, tytöt kaikki kahtomaan tuo papparainen näyttää meille puoli volttia. Kaikki muut nauru, mutta minulle, että papparainen sanoi vielä mennessä ja tekee puoli volttia. Niin. Joo. Mutta kyllä siellä hirmu kohina kävi, että pöydällä. Mitenkö se voi tuo ikäinen tehdä? Mutta siellä vaan nuorten joukossa. Eikä tunnu yhtään siltä, että on eri porukassa, vaan vähän niin kuin tuntuu, että minä olen sama ikäinen nuihin kanssa. No niin, koita vaan heillä. Takana kanssa myös. Laskepa nyt kulmassa alas. Mitenkin tänne? Niin, sinne päin just. Pane kulma. No ja nyt laske jalkoja mattuuko. Hyvä. Ei mua. Siinä koko ajan paranee.
Rauhoita, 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 rauhoita. Ja nyt löysänä, löysänä, löysänä. Hyvä. Ja, Pitäis vaan antaa lähteä. Niin. Kun se tuolta tullut, niin anna vaan niin kuin löysänä se. joo. Mistä ei vettä siinä samalla mallilla vähän missä. Niin, Kyllä. puoli vuotta. No niin, annappa mennä. Kun muistis mitä siinä piti tehdä. Tästä lähet niin tuohon ja katot siihen muuhun ja tiukkana olkapiettiä. Elä, kannat kuotua ja kato niin pitkän kuin pystyt siihen maahan. Tämä selvä. Kyllä pian tullaan sitä matkaa. Eikä toiminut. Tökkikäsiä, tökkikäsiä. Paljon, paljon parempi kuin mitä yksikään, vaikka ei mennyt. Nyt se tuntuu olkapäässä. Nyt se oli ihan oikein tämä, mutta se nyt vielä meni hartiat, meni niin kuin näin. No niin, ruvetaanpas päättämään hevosta kanssa. No niin. Hyvä. Siirräpä ne. Siinä ne niin. Seuraavaan kertaan. Kotia kohti. Vahvin keino. Meillä on pojat kisat edessä sitten tässä. Ylikunnosta ei ole vaan. Meillähän ollaan tietysti ammattiurheilijoita kaikki, että kyllä me tiedetään milloin ylikuntoon mennä ja milloin ei. Olkaamme onnellisia, että pystytään menemään kilpailuun. Ei tämmöisiä porukoita aina itse kussakin kaupungista ja paikkakunta löytyy, jotka lähtee noin vaan kilpailemaan. Kyllä meillä on paljonkin hyviä saavutuksia näistä meidän kisoista. Palkintopoivet tyhjennetty. Ei sillä kyllä palkintoja ollut, mutta on nyt joka On, kyllä ei lähetä, jos ei kaikki saa samalta. Niin, samanlainen pitää. Ne on. Yksi asia, mitä minä olen monta kertaa ajatellut, joka on ihan hieno asia, mitä tuo Pekka on korottanut sitä, että kun me on voimistettu niin ja niin kauan, että jos me nyt vielä samanlaisia leikkeitä samalla tasolla voimisteltaisiin, niin myöhän olisi huimasti edistynyt. Niin, kehitty. Niin, mutta nyt se alkaa olla vaikeita meitä. Ei niin, mutta meidän tarvii antaa periksi. Kyllähän me ollaan niin ahkerasti täällä tupestettu, että ihan hieno homma, että ollaan tämmöisessäkin kunnossa. Jos 3 päivää maataan sängyssä, niin tapahtuu jo semmoista, että Näin syvällisiä ajatuksia. on syvällisiä. Aika syvällä ollaankin työssä. Nyt meillä on harjoitukset. Turpakäräjät loppuu nyt. Harjoitukset alkaa nyt. Kyllähän tietysti jos kirkon kirjaa kahtoo ja huomaa vuosiluvun, niin äkkiä ehkä tuntuu siltä, että onko tuossa mitään järkeä, mutta minä en koskaan ole niin kuin sillä viisi ajatellut, että onko minussa, vaan aina on vaan tuuleen nokka ja sinne mennyt. En ole ajatellut, että on liian vanha. En vieläkään. Temput on tietysti vähän toisenlaisia. Kyllähän se kirkko vielä elää voimistelusta, että minnekä sitä muuta kuin sinne telineille mieli tekee.
Vanha jengi koossa taas. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Nyt lähdetään osallistumaan kisoihin. On venytellä ja hei sitten 15 minuuttia ennen kilpailun alkua. Voimisteluliitolla on viralliset säännöt meidän voimistelusta ja liikesarjoista ja arvosteluista ja kaikista. Ja on vielä se ikähyvitys, joka voidaan ottaa. Se on oikeastaan paras. Niin, se on paras. Mm. Eikö niin? Me ollaan vissiin niin kuin aktiivisin seura tässä ikämiesten. No käydään sitten talvella Turussa. Turun urheiluliitto järjestää just tämmöiset veteraanikiset joka talvitsa. Joo. Loppujen aika rankkareita. Ja tullessa juuvaa mitalikahvit. Koska aina tulee mitalleja, sen takia kaikille annetaan samaa mitään. Lapsia ja meitä pidetään suunnilleen samaan paikkaan. No et saa pillimehuja. Ei ole. On meillä pillimehut joskus mukaan. Ei ole juolatanut mieleen. Mennä siis sanoa, että kun ei ole hampaita, millä pitää sitä pilliä suulla. Ikenien päällä se on vähän huono. Lähtee ne pisteet iän mukaan. Sanotaan monta vuotta. Paljon täytät tänä vuonna? 18. Hyvä. Hyvä muistot. Ville 46 syntynyt, 77. 77. Sillä ei saa paljon lähtöpisteitä. Paljon. 73. Vielä vähemmän. Se on niin päin, että mitä isompi syntymävuosi, niin sitä enemmän saa bonuksia. 15 minuuttia kilpailuaika. Onko lämmitelty? Onko kaikki kunnossa? Komeita hyviä suorituksia. Ei särjetä itseämme. Kaikkea hyvää jokaiselle. Aloittaa. Otsepiste 13 tasan. Ei ole ennetäkö kuin edetä niin. Ei haittaa. Aloita pian. Ei. Tuolla Se on mennyt jo. kuulemma antaa puranot. Pisat on. Tästä kuluu semmoinen vihlo, mutta ei se haittaa mitään. Kiitoksia Topi. Kiitos itsellesi, että sai arvioida teitä. Oli hyvät salit. Ei, mutta Ja hurja flikki oli Mesan kunnossa. Pisteet löytyy nyt netistä. Tiedättekö mistä? tiedetään. Joo, hyvä. Ja palkintoja jako ihan heti. Hyvä, kiitos. Miesten telinen voimistelun ikämiesten palkintojen jako on alkamassa. Ja minä kutsuisin teidät
arvon voimistelijat tänne ilmapallokaaren eteen riviin. Ja kuten kaikissa muissakin luokissa, jokainen osallistuja palkitaan vähintään pillimehulla. Aloitamme 6. sijasta. Ensimmäisen ja toisen sijan välillä on käyty tiukka taistelu, mutta tänään hopeamitalin kaulaansa saa Kankkunen Pauli, Kuopion voimistelu Veiko! Ja tämähän tarkoittaa, että ikämiesten sarjan tänään on voittanut Hynninen Eino, Kuopion voimistelu Veiko! Pekka Hansenelle on tutumpi rivi. Saadaanko pientä tuuletusta? Minun tyttäreni poika menehtyi 2-vuotiaana. Ja ei kovin pitkä aika siitä, kun myöskin minun tyttö sitten menehtyi kanssa. Että nämä 2 tapausta oli kyllä sellaisia, että kuljin pitkä aikaa vähän niin kuin tuolla pimeyden puolella, että rupesin ja juoksin tuolla puiden jyrkkiä mäkiä niin täyttä kuin vaan pystyin ja niin pitkälle kuin pystyn. Eli niin pitkälle kuin minun jalat kantoi, niin polville putosin sinne ja sydämeen tulla rinnasta ulos, niin se kipu ainakin helpottaa sillä viisiin, kun menee se henkisen kivun yläpuolelle. Ainakin hetkeksi aikaa. No jos liikuntaa ei olisi ollut, niin jotenkinhan siitä olisi pitänyt selvitä, mutta se tapa, millä siitä ehkä olisi voinut selvitä, niin surun ja kaiken keskellä, niin olisiko se ollut sitten minunkin turmio. Onneksi selvisin tällä tavalla ja kiitos siitä urheilun. Uskoisin näin. En. Ei, minä vanha. Tiedetään se ikä vähän sinne syrjemmälle. En. Kun minä aloitin jo 60-59-luvulla, niin No en minä oikeastaan ajatellut. Mä ajattelin, että mä teen sen, minkä pystyy ja eihän tietenkään kaikkea pysty tekemään enää. Minä olen juniori. En mä yleensä ajattele semmoista käsitettä kuin vanhuus. Olihan mulla remppaa kaiken maailman. Ei se missään vaiheessa tullut se mieleen, että tämä olisi niin este.
tämä ryhmähenki, ryhmä, kaverit. Kaverit on aika tärkeitä, että tämä sama jengi. Tärkeää on, että ihmisillä on paljon kavereita. Liian vähän niitä voi olla todellakin, mutta ei varmaan koskaan liian paljon. Kun vuodet vierii ja mies vanhenee, niin se tulee yhä tärkeämmäksi. Oli mukava seurata tietysti, mutta oli tarve kehittyä tässä voimistelussa. Se on semmoinen ihan mukava positiivinen ilmapiiri. Sitä se on myöskin antanut. Minä olen melkein 10 vuotta käynyt. Tiistaina ja torstaina taikka vähän kysintä jäväli. Älä mieti. Aloita. Aina kannattaa aloittaa. Totta kai. Ehdottomasti kannattaa. Aina voi aloittaa, mutta tietysti siihen pitää olla se halu, että kaikenlainen liikunta vanheneville ihmisille on hyväksi. Kykyjen mukaan. Lähde sitä toteuttamaan pienin askel. Jo pienikin toiminta on parempi kuin ei mitään. Minä olen sitä mieltä, että se on lääkärillekin hyvä tämä. Että kun liikkuu, tekee monipuolisesti tuolla heiluu ja pyörii, niin se tekee oikein hyvää tännekin. Minä olen sanonut jossakin vaiheessa, että loppuuhan se joskus. Mutta ei se lopu sillä viisi, että meidän pitää lopettaa. Vaan se joskus loppuu väkisin. Ei tämä ihmisen eikä ole rajatunut, mutta tiedän yhden naisen, joka oliko se SM-kisat Kuopiossa, se oli muistaakseni 92. Ja arvelin, että kyllä se tuo 92 ehkä vielä on meillekin semmoinen tavoite, että osallistutaan kilpailuun. Ohjelman ensimmäinen vaihe on, että vähän keskustellaan tästä meidän voimistelupäivästä. Voimistellaan. Voimistellaan, joo. Mitenkä menee voimistelupäivän liikkeelle? Jos kokonaispistemäärä oli 74 pilkku jotain, niin me hänellä kun 0,7 pistettä vaan parhaalle ja 0,1 pistettä toiseksi parhaalle. Oliko muuta kysyttyä? Risto oli hyvä, Risto teki hyvät sarvet. Sanoit siinä meidän paras voimistelija. Ne ei muuta huonoa ollut, kun liian nuoria. No. Oliko ne kisat nyt jo sitten? Perjantaina juukin 100 metriä ja seuraavana hyppäsin pittuutta ja edessä nyt seisoo tässä nyt kaksinkertainen Suomen mestari. Viime talvena ei ollut yksinkertainen. Joo. Nyt tässä on Poikki. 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 Pitää Pekalle sanoa, että osittain Pekan kunniasta ilman tätä kärineen voimistelua menee Osbariin. Ihan varmasti. Ei nyrjähely jalat eikä tapahdu, niin tarvinnaan paarilla pois.